Me ollaan Ilari ja Tomi ja me edustetaan Ahjo Training Centeriä. Ahjo Training Center tarjoaa kamppailulajeja ja erilaisia hyvinvointipalveluita, liikuntapalveluita. The Orange Company Oy on 26-vuotias suomalainen perheyritys ja meidän business on lähtenyt liikuntasetelistä. Ja tänä päivänä me tuotetaan erilaisia ratkaisuja ihmisen kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin edistämiseen. Saatiin vinkkejä tästä Kinesis-ohjelmasta ja päätettiin lähteä mukaan tähän, koska se kuulosti tosi mielenkiintoiselta. Ja meillä on yritys siinä vaiheessa, että tarvitaan myös vähän uudenlaisia ideoita, jotta saadaan kehitettyä toimintaa eteenpäin. Ensinnäkin kiinnostuttiin näistä teidän fasilitaattoreista, valmentajista, kaikista opettajista, ketä oli mukana. Et ne teki heti niinku ensisilmäyksellä vaikutuksen meihin. Ja meillä on tavoitteena uudistua ja kasvaa ja haluttiin saada siihen konkreettisia työkaluja, että miten tätä innovaatiotoimintaa ja innovaatiokulttuurin kehittämistä ja asiakasymmärrystä päästään niinku kasvattamaan. Kannattaa lähteä tämmöisiin ohjelmiin rohkeasti mukaan, et siinä niinku se avaa silmiin ja ne laput silmiltä lähtee ja näkee niinku löytää niitä uusia juttuja ja rohkeasti niin kuin avoimin mielin suhtautuu siihen kehittämistoimintaan. Semmoinen tietty aikataulutus ja tavallaan niin kuin tsemppaus kannustaa oikeasti niin kuin aktiivisempaa toimintatapaa. Ja jos haluaa jotain konkreettista synnyttää, niin silloin niin kuin tämmöinen ohjattu hanke on oikeasti tosi hyvä juttu.